No moi, tässä on mun hyvä ystävä Niilo ja Niilolla on oma kanava ja me tehdään sinne myös erilainen video, joten käykää ihmeessä katsomassa sen kanavalta se video ja tilatkaa ihmeessä Niilon kanava. Mä laitan kaikki linkit tonne deskiin. Joo, päivää Niilo tässä tosiaan ja mä YouTuben puolella pelivideoita kuvaa ja sitten mulla on semmonen pääkanava, minne kaikkea reissuvideoita ja muuta vastaavaa, niin käykää katsoa kuvaksta ihmeessä tuolla ja muistakaa tilata siiri myös. Ensimmäisenä, ennen kuin menette mun kanavalle. Niin, jos et ole tilannut vielä munkaan kanavaa, niin nyt kannattaa tilata. Tämä on sun ensimmäinen video, niin tervetuloa ja joo, hyppää mukaan matkaan. Joo, eli tämä video nyt käsittelee sitten masennusta. Joku oli ehdottanut tätä IG-storin puolella, kiitos siitä. Kiitos. Tämä oli tosi tärkeä ja hyvä aihe puhua, joten eiköhän lähetä itse asiaan. Ja meillä oli kolmessa osassa oli se tämä, aloitetaan ihan ekalla, että mitä masennus on. Joo, kovin moni ei varmasti tiedä sitä, mutta masennus on aika yleinen sairaus ja siihen on monta eri syytä ja siitä nyt esimerkkejä on vaikka ympäristötekijät, että missä ympäristössä on kasvanut ja sitten perinnölliset, on aina tietysti mahdollista, ne voi periytyä sitten elämäntavat ehkä ja kaikenlainen, tupakka, huumeet, alkoholi. Kaikki voi vaikuttaa siihen tosi paljon ja siihen voi vaikuttaa myös yksinäisyys tosi vahvasti, että jos sä oot koko ajan yksin, niin sulla ei oo niin kun semmoista ihmistä, johon sä voisit turvautua ja puhua, eli se voi vaikuttaa siihen tosi paljon. Eli toinen asia, eli miten se näkyy se masennus sitten? Eli ihan ensimmäisenä, että ihminen näkyy, että se on allapäin, se niinku ei jaksa tehdä mitään, sä oot silleen motivaatio hukassa ja se on niinku, et jaksa kouluhommia välttämättä tehdä, kavereita, niinku se kontaktoiminen on tosi semmonen, kaverit kysyy sua, haluat lähteä ulos, oot silleen, että en mä nyt jaksa. Niin siihen että voi niinku alkaa sitten niinku keksimään vähän tekosyyt, että miksei haluaisi lähteä näkemään kavereita, koska ei vaan jaksa nähdä niitä ja on vähän silleen, no kattoo sit vaikka ensi viikolla tai jotain, mutta se voi vaan oikeesti johtuu siitä, että se haluaa vaan niin kun, tai sillä on niin paha olla, ettei se vaan saa itteensä ylös vaikka sieltä sängyn pohjalta ja niin kun lähtee näkemään niitä kavereita, jotka vois piristää sitä. Ja siinä kohdassa niin kun on tärkeää se, että ei lähde niin kun tuomittamaan sitä ihmistä, koska sä et todellakaan voi tietää, mitä sen elämässä tapahtuu sillä hetkellä. Ja se myös näkyy sillä tavalla, että voi olla, että hygienia on tosi huonoa sillä, että ei jaksa vaikka harjata hiuksia tai ei jaksa käydä suihkussa, vaatteet on samat monta viikkoa. Tai just se, että koulussa ollaan aina se taas se lintsa, että mikä sillä nyt on, että se on aina vaan lintsa, että varmaan vaan pelaa kotona. Mutta todellisuudessa se oikeasti voi olla niin huonovointinen, että se ei vaan saa itteensä niin kun kouluun tai töihin. Ja siinä on tosi tärkeää se, että pyytää apua ajoissa, koska siihen saa apua. Ja se ei ole millään tavalla noloa tai hirvittävää se, että sä meet pyytää joltakin apua, koska sä saat sitä todellakin. Ja sit tietysti ihan syöminen on toinen, että sä niinku alat laihtua ja sun eteen mieli ehkä syö niin paljon. Ja se niinku menee ehkä, en mä tiedä, herkkujen mättämiseksi, voisiko mennä, että syö karkkia enemmän. Ja niinku, että sä syöt tosi harvoin ja sit se alkaa näkyä niinku sussakin, että se alat laihtua yksinkertaisesti. Ja se voi olla myös toinen ääripää, että sä alat syömään taas ihan järkyttävästi, että sä vaan lihot tai sä et justiin jaksa lähteä vaikka liikkumaan. Ja liikunta on tosi hyvä lääke siihen, että sun mieli pysyy tosi terveenä. Mä oon tässä editoimassa nyt tätä videoa ja tuli aika tärkeä asia esille, mitä ei nyt tullut tässä videossa sanottua, koska no ei voi sanoa kaikkia asioita niin lyhyessä ajassa ja siinä vaiheessa ei varmaan tullut mieleenkään tämä, mutta masennus ei välttämättä myös näy päälle päin. Se voi olla sitä, että niinku oikeasti ihminen näyttää hyvinvoivalta sillä vaikka naisella, tytöllä on meikkiä ja se muuten niinku näyttää ulospäin nätiltä ja voi olla sama homma, että voi olla siistit vaatteet ja voi olla kaikkea mahdollista, vaikka olisi rahaa ja näin, niin se ei tarkoita sitä, että etteikö voisi pahoin tai vastaavaa. Eli voi olla kaksi ääripäätä. Ja vielä yksi asia, että mä en ole mikään ammattilainen. Tässä on vähän tämmöisiä omia kokemuksia niin kuin itseltä ja lähipiiristä ja sillain, että jos en jotain asioita sano, niin mä en tiedä kaikkea.
ja niitä voi laittaa sitten kommenttiin, mitä mä oon unohtanut sanoa, joten ihan pikkutarkkaa ei sit tarvi olla tämän asian suhteen, koska mäkään en kaikkea tiedä. Mutta jatketaan. Ja sitten tietysti ihan itsetuhoisuutta, eli tekee vaikka yhtäkkiä mieli tappaa itsensä. Tai niin kuin sä voit huomata se ihan nykypäivänä Discordistakin, joo, somesta. Joku ihminen on siellä silleen, että ei mä tapaa itteni, tai niin kuin just tälleen. Sit... Niin, että se näkyy niin kuin viesteissä tai sillä tavalla, että se elämän halu on mennyt tosi alas, että sä vaan haluat niin kuin päästä maailmasta pois. Tuntuu, että niin kuin sulla vaan ei ole mitään järkeä olla tässä elämässä enää. Ja se voi myös näkyä viiltelynä tai just se, että sä satutat itseäsi fyysisesti, että sä et tunti sitä henkistä pahoinvointia niin pahasti. Mutta todellisuus on se, että sulle jää ikuiset arvet siitä ja että se ei oikeasti auta sua, se, että sä satutat itseäsi. Sitä satuttaa muita oikeastaan. Niin. Niin se satuttaa itse, joo. Se satuttaa läheisiä tosi niin paljon. Sitä ihmetyttää paljon. Discordissa huomaa niin monessa ryhmässä siellä joskus porukka on, että mä tapaan itteni. Niin silleen, mut se on myös se, että ei kannata lähteä hakemaan vaikka justiin huomaa, että jotkut vaan hakee huomiota sillä, että mä tapaan itteni tai jotain. Niin se ei ole todellakaan oikein just näitä kohtaa, joilla on omia kokemuksia siitä. Monet varmaan tietää sen, tai mä oon ainakin joillakin YouTube-videoilla maininnut siitä, että mulla on itsellä ollut keskivaikea masennus. Ja mulla ei ollut siihen lääkitystä. Mulla oli psykologi silloin. Mä aloitin niin kun 9-luokalla jo käymään psykologilla. Ja se oli mun omasta tahdosta, koska mä huomasin, että mä aloin saamaan 9-luokalla vähän paniikkikohtauksia. Mua ahisti olla luokassa ja se alkoi justiin näkyä sillä, että niin kun ei ihan jaksanut panostaa kouluun sillain, miten ois voinut. Ja mulla se ei näkynyt oikeastaan kokkeissa, koska mä halusin panostaa kuitenkin kouluun, vaikka mulla oli tosi semmonen paha olla sisällä. Mä en halunnut siitä puhua, mä oikeastaan esitin koko ajan ilosta. Ja mulla vaikutti myös tosi paljon, kun mulla on lukihäiriö ja oppimisvaikeus, niin mulla vielä vaatii vielä enemmän opiskelua, että mä ymmärrän ne asiat, niin se tuntui semmoiselta ponnistelulta siihen. Se vaati multa sit vielä enemmän töitä ja sit kun, ja muutenkin kun on silleen, että tarvitsee 9-luokalla opiskella niinku paljon, että saisi edes hyvän niin kun, todistuksen, että pääsee johonkin. Joo, niin, että pääsisi johonkin niin kun, opiskelemaan sen hyvän todistuksen myötä. Niin sit mä olin ihan siitä stressaantunut, että saanko mä nyt hyviä numeroita ja tälleen. Niin stressi vaikuttaa myös tosi paljon mielialaan. Ja tietty kiusaaminen. Mua on kiusattu 7,5 vuotta mun elämän aikana. 7,5 välissä mä puutuin itse siihen. Niin ja tuosta kiusaamista just tässä, niin itselläkin on, vaikka se ei niin päällepäin, niin mulla alakoulussa mullakin oli sitä kiusaamista sitten. Siellä oli ihan semmoisia koviksia, jotka oikeasti sitten kiusasi. Mutta niihin meidän koulussa kyllä puututtiin, että niihin heti niin tartuttiin ja saatiin loppuun. Ja oli meillä sitten parin hyvän kaverin kanssa, oli jotain kähinääkin oli jossain vaiheessa, mutta sekin sitten selvisi, että ei sitten yläkoulussa tietysti kun yläkoulu aloitti sitä pelkästään, nyt sielläkin usaa kaikkia. Niin kuin, että, ja niin kuin semmoinen, oli hirveän semmoinen pelottava tunne sitten, kun lähti yläkouluun tietysti, mutta ei sielläkään sitten ihan, tuli paljon kavereita, sitten uusia kavereita. Ja, joo, että voin myös käydä näinkin, että vaikka on ollut kiusattu, niin ei tuu mitään, että on vaan jatkanut elämää ja tälleen. Mutta itselläkin just kun mua on kiusattu, niin musta on tullut sen myötä paljon vahvempi ihminen. Et mä uskallan sanoa nykyään vastaan kaikille. Et tosta jos tulee mieleen, mulla tapahtunut samalla niin kuin Siirillä tuo oikeastaan eri tavalla mun kehitystä. Mäkin ollut tosi ujoa arkaa ja niin kuin mitään yläkoulut. Tai no alakoulu varsinkin, mutta ei uskaltanut mitään luokaa edes tehdä ja tälleen. Ja mulla se on enemmän tullut sitten niin kuin, mä oon ollut myyjänä, niin sen kautta mulla on tullut semmoista rohkeutta. Ja niin kuin, mä oon silleen, että nyt sanon vastaan ja ei ja ei. Joo. Ja niin kuin itsekin nyt on samanlainen, että nyt uskaltaa tehdä asioita. Niin kuin ei ole enää semmoinen ujoa niin kuin ennen oli, että ei uskaltanut puhua vaikka jollekin silleen. No joo. Tämä on luokkaessa taas. Se muuttaa tosi paljon. Joo, sit kun tuli amikseen siirtyminen, niin totta kai se oli niin kuin maailman pelottavinta, kun yhtäkkiä sä vaan lähdet yliin aikuistumaan siitä ja niin kuin sun pitäisi lähteä niin kuin oikeasti työelämään. Niin mulla sitten... Siinäkin mä olin, että joo, mä joka ilta itkin itteni uneen, koska mua pelotti aina seuraava päivä. Sitten se alkoi tulla taas semmonen, että mulle tuli ahdistus- ja paniikkikohtaukset niin kuin joka päivä, vähintään kerran kaksi.
silloin mä päätin, että mä en halua esittää jotain, mitä mä en oo. Eli mä rupesin näyttää mun tunteita paljon enemmän. Alkoi myös näkyä siinä, kun mulla oli 5 aamuherätykset, että ei välttämättä herännyt vaikka kelloon tai ei jaksanut nousta, niin sit vaikka luokkakaveritkin oli ihan silleen, no niin, nyt se on taas pois, että ei ole mitään järkeä, että niinku joutuu nyt ne taas ole vaikka aamuvuorossa keskenään tai jotain. Ja se oikeasti vaikutti itteensä tosi paljon, koska mä itse haluan tehdä töitä ja mä niinku tykkäsin siitä, mutta ei vain jotenkin saanut aikaiseksi siinä, että niinku menisi sinne töihin, niin se alkoi oma tunnon päälle sitten kalvaa tosi paljon. Kyllä mä korvasin ne kaikki vuorot sitten myöhemmin, kun mulla alkoi tulemaan taas niinku motivaatio sun muuta. Ja kun me ollaan nyt Niilonkaan oltu kavereita, Pari vuotta. Onko pari vuotta? Vissiin pari vuotta, joo. Discordin kyllä. Kautta tutustuttiin, niin mä oon puhunut myös Niilolle tosi paljon näistä. Siirin kanssa just alussa Discordissa, että Siiri siellä niinku paljon puhuu sitten. Puhuu paljon mitä kaikkea, oli just se Kajaanissa, että mitä mä näin ainakin Siiristä, niin se oli just se ehkä se Kajaani ja jotenkin sillä ei ollut mitään kontaktia siellä. Joo. Siirillä oli niinku se Discord, oli se niinku ainut semmonen, ehkä semmonen tietysti omat kaverit siellä sitten siellä. Kajaanissa. Niin tietty, se tietty mulla oli niin kuin omat kaverit niin, siellä niin. Kajaanissa, mutta silti se ei tuntunut niin kuin omalta paikkakunnalta tai sillä tavalla, että halusi vaan niin kuin pois ja tälleen. Mikä mua auttoi jaksamaan oli aina se, että niin kuin poikaystävä. Se auttoi mua tosi paljon siinä, eli Antti on auttanut mua tosi paljon tässä ja sitten tietty justiin muut ystävät, joille mä oon puhunut just enemmän, just vaikka Niilolle tai jollekin muulle, niin ne auttoi sitten mua niin kuin sille, että niin kuin tsemppas ja oli vaan sille, että ei ole, että näin, no niin, ja taas se valittaa jostain. Että tuli semmoinen, että musta välitetään, niin jakso sitten hakee vielä enemmän apua. Niin mä näin joka viikko psykologia tiistaisin. Ja alussa se oli tosi hankalaa lähteä puhumaan jollekin tuntemattomalle ihan silleen yhtäkkiä, että miten se mun elämässä menee. Mut sitten myöhemmin mä opin siihen, niin se oli paljon helpompaa puhua sille tuntemattomalle kuin vaikka läheisille. Siirillä oli just se alkuunsa, että se paljon Discordista jutteli, kun ei jaksanut vaikka jotain asiaa. Ja kerran Siiri oli ihan se, että he tuu jutteli. Sillä oli kerran oli se, että sä halusi alaa meistä vaihtaa. Niin. Että, ei, nyt stop, elää. Niin mä oikeasti meinasin vaihtaa jopa alaa tai niin, silleen, että siinä. Niin pitäisi jonkun välivuoden tai jotain, mutta siinä oli niinku vanhemmatkin ja ystävät ja kaikki oli ihan silleen, älä. Et koitan nyt vaan niinku jaksaa. Ja niinku, siksi mä olin Discordissa tosi paljon niinku yölläkin ja tälleen. Ja se ei ole ehkä järkevää olla ihan niinku nyt kello 12 jälkeen vielä, jos on aamuherätys. Että unen laatu piti olla tosi hyvä, koska uni vaikuttaa tosi paljon myös mielenterveyteen. Mä oon sen huomannut, että jos nukkuu tosi hyvin, niin jaksaa paremmin totta kai. No. Niin kyllähän paljon just se puhuttiin silloin siitä, että tai huomasi just sen Siiristä, että se oli, että ei jaksa ja tälleen. Ja sitten niinku just koitti tsempata ja tukea siinä hyvin sitten. Kyllä Siiri on kehittynyt, mä sanoisin aika. Silleen niinku, miten nyt sanoisit, että sä et oo, ei niinku oo sitä, sä oikeesti hymyilet, että jos sä et peitä välttämättä mitään enää sitten. Että, sanotaan näin, että tuki on ollut, kaikki ollaan autettu sitten sua hyvin siinä, että niinku jaksaa taas. Sanotaan, että ihmiset apua, pyytäkää apua. Se on mitä kyllä opimme tosi tästä? Tärkeä. Mitä opimme tästä? Se on kyllä tosi tärkeä, että pyytää niinku perheen, ystäviä ja kaveria ja serkut ja ketä kaikkea nyt löytyy, ketä pystyy sitten. Niin. Nyt mä voin tähänkin tilanteeseen selittää se mun niinku näkökulma, miten mulla niinku aina perhe on tosi. Kaikki perheessä on huolehtinut musta ja niinku on välitetty ja niinku samoin niinku ystävät ja kaverit ja mulla on ollut niinku ihan erilainen ympäristö niinku siirrylla alun perin ollut. Mutta kyllä mullakin oli mä muistan alakoulussa oli semmoista, en mä tiedä oliko se sitten, oliko se masennusta, mutta mulla oli semmoinen just samanlainen, että mä en halunnut ketään kavereita nähdä koko kesän aikana. Nyt kun miettii, niin se on tosi väärin. Nyt kun ne kysyy sitten. Mä kysyin sitten tyyliin koulussa, kun alkoi kesän jälkeen, että miksi sä olisit voinut vastata tässä puhelilla? Mä en tiedä, mikä mua vaivasi nyt, kun miettii jälkeenpäin, niin. Mutta mulla oli jotenkin, en mä tiedä, oliko se ei se ehkä masennus, mutta semmoinen, alakulua niin, mutta semmoinen että mä halusin vaan niinku pelata. Niin.
Että se, niin, että mulla olisi, siinä ei ole mulla ehkä sitä tullut kuin hyvä musta huolehdittu ja niin kuin, ollut ympäristö erilainen. Mm. Mutta kyllä mä sitten nyt pikkuhiljaa, niin kuin, kun olen Siirin kanssa ollut juteltu tällä, niin kyllä sitä niin kuin, huomaa se eri ihmiset sitten sinne masennuksen oireita. Sitten, niin että itse voi toisella tasolla ja toinen voi tälleen. Ja sitten jos sitä joskus miettii, toinen voi tosi huonosti. Siinä just huomaa, että mulla on ollut tosi hyvä päivä tälleen, sitten sulla on ollut vaikka kuin, että hei nyt meni tälleen huonosti. Se alkaa kuuntelee, okei nyt on joku väärin, että siinä se ehkä huomaa sitten. En tiedä toisaalta huomassa, jos olisi kaksi ihmistä, ketkä niinku, olisi kaikki tosi hyviä, että huomaako sitten mitään. Niin, ei sitä välttämättä ei huomaa. Ei sitä silloin huomaa, mutta sitten kun on eri lähtökohdasta, niin se huomaa tosi hyvin. Joo. Sitten, että... Mut mä oikeasti toivon, että jos sulla on tosi huonosti nytten, niin kuin elämäntilanne tai justin, että sulla on masennusta, niin mä toivon, että sä tuut parantumaan vielä joku päivä. Ihan varmasti tuut parantumaan ja ei ole väärin pyytää apua. Mä toivon, että sä saat apua. Eiköhän tää video ole tässä. Että... Kiitos, oli mukava olla täällä ja koitetaan taas, pitäisikö ennen joulua koittaa taas? Pitäisikö koittaa ehkä? Katot. Joo. Heti vaan, kun tässä on mahdollista. Kiitos tosiaan, kun katsoit videon. Kiitos ja muista hakea apua. Sinä juuri siellä. Nähdään taas sitten ensi videon parissa. Moi moi! Moi!